Noniin. Joo, kyllä. Missä ollaan? Unnukalla. Jossain. Unnukka-haasteella ollaan jossain täällä vesillä. Ja äsken saatiin eka mitta-ahve ja nyt tuli toinen ihan kommee ahvenainen. Niin pääsette tähän mittaukseen. Eli kisassa on kisanumero pitää selvästi näkyä tuo unnukka. Ja sitten tuossa on vielä lisäksi tuo mittalauta kisojen oma. Niin katsotaanpa mitä sillä näkyy. Onko se 38. No, pitkä kaveri. Tää kisakasa kalas ihan niinku nappas kohilleen. Joo, noin. Sinne Ja ei ku uima. Pitkä kaveri. Kyllä. Paino ei nyt mitata, mutta annetaan kaveri. Joo. No niin. Sinne meni oikein iloinen. Hyvin näkyy. Katsotaanpa jos vähän pienempää tarjota osasi. Sen verran ei keretty, tuossa ollaan muutama ruokakoonkuhaa saatu, ei täyty mittaa, niin ne sua ottaa ja kisakalat pitää laskea poikkeen, niin kisakaloja on. Yksi ahve oli eka 27 senttinen ja nyt tuli tuo 38, että tavallaan nyt päästään jo siihen mittaan. Tää ahvenessa edes pyrittiin yksi saamaan ja se tuli tässä suunnilleen. Kisa oliskohan kulunut kellostaa. 10 lähettiin, tunti 4-5 oltiin. Oli kyllä alkupaikat vähän hukassa ja ei tuu hirveän pitkälle ja se oltiin selmeilti kartoilta katsottu kalapaikat. Tässä näkyy alussa tässä kuhia, mutta näytti olevan ihan hyvä ahven siellä joukossa. Olisiko voinut olla jopa parempi ahve just ne kaijut? Niin, ei tiedä kyllä, että oliko ne parempia ahvenia. Ne osaa yksikseen olla tuossa vieressä, kun pienempää näkyy siellä täällä semmosia. Sivukaijussa näkyy semmosia, mitä siinä olisi ollut, joku 4-6 kalan ryppäitä aina siellä täällä. Ja toki kun saatiin, niin ilmestyi heti tuohon alle niin parvi. Että se seurasi sitä isointa möllykkää tuokin. Siinä ne seuralaiset ja siinä oli saattanut olla toinenkin aika lailla samaa kokkoa oleva. Ai niin, pitäisikö ne muuten lähettää? Ne pitäisi varmaan lähettää Tero ne kuvat, kun pitäisi aina sen kalan jälkeen lähettää. No sinulla tämä kamera. Niin, mutta sinä otit sen lähettämisvastuun. Mutta olihan siinä jopa yksi heitto välissä, että tuli se seuraava. Että hirveänä doupata, jos ottaa, että ei ihan heti lähetetty. Melkein ja oli tullut peukutusta. Mistä oli tullut peukutusta? Ensimmäisestä. Jarno, mä rupean sinua matkimaan. Näköjään. Mutta mä en heittele niitä tahallaan. Niin muuten vaan havaakset reunalle. Se on ajajan vastuulla. Varsinkin kun ei ole tuttu vene. Kyllä tää Unnukka ihan kiva paikka on. No, kyllä tää niinku, meillä on harjoitustunteja 0. Kalastustunteja tänä keväänä yhdessä 0. Että Jarno, milloin saat ensimmäisen kuhan? Tänään saan ensimmäisen kuhan. Että hieman on meillä ollut, heulamoottori tuli eilen, että ei jäänyt sen verran enempää. Kiitos OPM Antille. Niin, Antille terveiset. Niin sieltä tuli pikana laittovat niin, että saatiin kisoihin. Oli huollossa tuo, kun siellä oli vähän ollut onkelmia, vuotanut yksi tiiviste.
Ja nyt todellakin niin työt sitten lisää siihen päälle ja konekin on käynyt huollossa just ennen reissua, että silläkin oli sisäajut ajettu, että se on viime kesän lopulla tuo Terppa hankkinut sen, niin silläkään ei ollut se enempää vielä menty. Mutta kuhia ollaan saatu hyvin, mutta mitä alle on jääty. Etkaat ahvenet oli 27 ja 38, että sinänsä kun 2 ahventako siihen oli? Mihin? Tuohon lappuun. 3 vai 2? No kumminkin. Niin nyt on 2 ahventa siellä lapulla meillä. Muuta ei ole ja haukia ei ole vielä edes kokeiltu. Se meille onkin tuottaa todennäköisesti eniten ongelmia. Emme ole mitään hauen kalastajia. Emme ole haukia oikeastaan kuin sivutuotteena saanut. Mutta on niissäkin tainnut kummallakin metri mennä melkein rikki. Että kyllä niitä isoja on saatu joskus, mutta se ei auta joskus se tilanne ja niitä kun on saatu vahingossa. Että tänä kesänä itse ajattelin, että enemmän kokeile haukia heittoperhoilla, mutta ja jikeillä, mutta eipä ole vielä yhtään reissua niilläkään tehty. Mutta eiköhän ne täältä ajateltiin taktiikkana niin, että muita kuhia ehtiessä lähinnä, jos tulee semmosia isoja pitkulakaikuja, niin sitten tarjotaan isoja jikiä ja katsotaan, että tulisiko sieltä se hauki. Että nyt kun on kaiku kumminkin, yleensä niitä kuhankalastuksessa vältellään, koska ei haluta niitä katkomaan siimoja, mutta nyt se on pakko vähän kokeillakin tässä, että mitä se sanoo. Nyt on pohjassa just veneen alla joku. No. Pitäisikö se kopu tuolla laittaa kiinni? Koitella. Kyllähän se voisi olla. Mulla on nyt tää savake, ei oo käynyt tähän nappamassa. Kirkasta on saanut olla se jikeissä, millä Tero on suonut ja aika isoja no, mihin ahve ottaa. Että ei, ja siellä on jikitaulua, sillä on aika paljon hetaa, älkeä, lärikousfishingin, ötökkäjiki ja kaikkea muuta. Mikrobi T1, minun luottoväri, mikä on ollut hyvä varsinkin kylmällä veellä. Sitten heta uutta liikkiä ja varsinkin tosi tehokkaita on ahvenelle noin Lunker City. Mikä ihme helkkiri, nuo ötökkäjikit. Niitä on tuossa. Ötökkä vois miten toimia. Niin pitää kokeilla vähän niitäkin. Ja no vähän keskustellaan mitä laitetaan, niin tiedetään, että nyt kokeillaan tommosta jikiä isommalle ahvenelle. Niitä on Westingin. Tämä mikäköhän Ricky the Roach onkaan muistaakseni tää. Niin. Otatko näkyykö tuolla päin niin kaikoja myös? No kun, siis siellä keulan suunnassa ainakin näkyy. Niin laitetaan tuo. Tää on vähän vissiin semmonen ahvenpullukko tämmöisenä 8 senttisenä. Niin kokeillaan sitä. Ja mutta minäpä sammutan kameran ja höpötetään välillä, niin ei tarvitse Teron naamaa teidän kahtoa, ei se nyt niin kivaa oo. Vai mitä? Ihan loppukellaksa, ihan veneen vierestä tarttu auki näköjään. Mitäs me puhuttiin? Äsken puhuttiin hauesta, mutta ei ole vielä 70 senttiä tuo. Että se ei mennä kisaan täältä mitään. Ei laiteta nyt tuonne, se kohta hutaa, se ei vavaan poikki tuo kaveri. Mutta niin oltiin me saatu, ei valehella, oltiinhan me saatu jo yksi pikkuhauki, tai Tero sai olisi saanut, jos oltaisiin otettu haavilla, mutta haluttiin irrottaa se vähän niinku, ei tälläkään nyt ollut mitään hirveätä hinkua ollut meillä saada irrotella, kun ei saa. Se ei ollut mittakalaa se. Mutta me kohta siirrytään, tuo keulakoneella on laitettu tuonne muutama piste tuonne
karttaa, mitä nähtiin tullessa noita kaloja, niin voidaan siirtää tuolla keulakoneella sitten. Kartan kohdalle laita menemään. Joo, niin voidaan laittaa. Katsotaan, se sanoo, että minä laitan. Minä en ole käsitellyt tuota, minä olen nähnyt mitä se on tehnyt, niin katsotaan päästäänkö me ikinä perille. En mä edes yrittänyt silloin. Tuolta pitää vissiin jotenkin. Ai niin kuin näyttää mennä tuonne. Joo, tuonne. Sitten menee. Joo, kytketäänkö autopiletti? Kyllä. Nyt lähettiin hurjastelemaan. Näin se meni. Helppoa nykypäivänä tämä homma. Minä tommoset kuhat on tullut, laitetaan ne nyt pussiin ja kylmälaukkuun, niin ne ovat siellä ootella. Saadaan jotain tästä kisasta edes palkinnot. Ei nyt niin hirveä. Nyt olisi just alla isompi. Ahvenia sivukaijussa. Niin, kummallakin. Kummallakin. Tuolla puolella itse asiassa. Tuolla muuten sattaa vettä. Hehehehe. Päästäänkö kastumaan? Hehehehe. No niin, ei. Nyt se kahtokaa karkuuttaa niitä kaloja. Jes. Nyt minäpä rupean pussittamaan kalaa. No niin, pleidin vaihoi. Kyllä tiimikaverilta otettiin pleidin värit ja ihan samanlainen uitto pleidillä kuin jikillä. Eli semmonen pohja tuntui tässä oleva, että upottaa aina. Tulee kyllä niin syvälle, että oliskohan kuhaa alus vaikka ahvenilta, mutta sitten mulla on tää mun uusi kevyt vapaa, niin ei mitään havaintoa ole tästä tuntumasta tällä. Jos ottaa spurtit, niin sitten hauki. Ei saanut ainakaan. Varaennettaan kisatulosta. Hyvin haavimies huusi havaksen, niin kalat irtos. Päästään tekemään mittaus. Joo, kyllä ihan hyvä ahvenenpesä löydettiin niin sanotusti. Tää on 25 oli se minimimitta tässä kisassa, niin 3 ylimita oleva kala. Meillä on ahvenkortti täynnä. Ahvenkortti täynnä, sitten vaan parannellaan vielä, että ahvenkortissa on ja todellakin niin bleedi ihan samalla lailla uitettu. Kultainen on ollut se jikeissä semmonen hyvä väri, niin laittaa tämmösen kultasävyisen bleedin ja pomputtelin, kun on aina välillä ollut vähän semmoista tuntui tuolla aiemmin, että oli ahvenia, niin vähän heikompaa ja nyt meillä on toinen kala. Mikä kuha? Onko 50? On. Älä. Nyt on 2 mittakallaa meillä. Ja Tero, mitä sinä sanoit, kun mä lähdin ajamaan tänne? Oli vähän nyrpeä. Niin, Teron mielestä ei pitänyt tänne ajaa. Tästä paikasta on saatu kaikki meidän mittakalat tänne. Mutta näin. Mehän ruvetaan kuule kuvailemaan ja mittailemaan ja sitä rattaa, niin no kahtokee mukana. Ei kai tässä on niin väliä. Mutta noin näette, että voi haavita. Ja toinen ei tuo olisi kyllä karannut tuo kuha, kun se tuosta siimasta repii, mutta kun otatte tarpeeksi nopeita, niin se kala lähtee veissä uimaan tuolla haavissa alaspäin, niin sen saat otettua sen, vaikka se on siellä se. Ja nyt me kuha mitataan. Eka se on sen verran pahasti kiinni, kaikki kalat pitää piestää. Nuo mitatut. Mennekö yli 50 vielä? Mennekö? No hyvin. Just 50. On se mitta just. Otanko minä omalla kameralla tällä kertaa ja lähetään sulle?
saadaan se. Pääpuolelta pitää saada varmaan se sinun käsikulle siirrettyä ja tuo pitäisi saada siihen kuvaan. Mulla on käsi pahasti. Sillä alapuolella on, niin ei oo pahasti yhtiöllä. Ai se on GoProt. Meillä on GoProta nyt. Kaksikertainen zoomi, onko hyvä? Hyvin heiluttaa venettä tuuli. Yksinkertaisella otetaan vielä yksi, niin on selkeämpi. No niin, nyt laita poikkeen. Jos ei keleppa, niin ei kelepaa. Oli tökkimässä. No kuvataan tuo saman tien. Eli todellakin 3 ahventa oli siihen korttiin. Niin saadaan tuosta 3 sitten voidaan parannella. On ihan. Tuopas tuo vähän lähemmäs sinne. Helppo 3-3. 2 kuvaa. Noniin, hyvä. Sinusta vielä pois. Noniin, ja sinne meni. Noniin, kameran laittoi päälle, niin sillä aikaa irtosi ihan tuosta venettä lähestyy tuo viehen, niin kävi joku tarttumassa tuo, onko se mutkallakin? En tiedä, oliko he noin mutkalla jo silloin, mutta toivottavasti ei. Tai ihan sama kala siihen kävi. Mutta ihan hyvin on meillä onnistunut homma tässä, että Arno, ei voi kissaa ajateltais niin, eikä ahvenia, vaikka me ollaan ahvenen kalastajia. Niin meidän pitäisi siirtyä. Ei haluta! Ei haluta! Veneen alta. Päästäänkö parantamaan? Päästään ehkä. On se yli ehkä 27 tämä. Siinä perässä on myös mulla se toinen Joo, voidaan tuolla kahtolla laitetaan lukko auki. Kerola on kiinni myös, löydettiin taas joku ahvenen pesä. Kyllä se on 29. Tämä ei paranna. Ei paranna. Ottaa vaikka ruuassa. Tässä kuvaukset saa tehtyä. Laitetaan sinne ja kalastellaan se aika. Mitkä sä oot laittanut? Nyt punnitaan sitten vähän myöhemmin. Heitetään muutamaa heittoa, jos tullut vielä isompi samaa syssy. Mulla on satattu ihan veneen alta Terollakin aika lähellä. Nyt on muuten parvi alla isoja ahvenia. Tai oli ainakin. Eli varmaan Teron jikin perässä tuli nuo ahvenet. Eli siitä on aina nuo ahvenet, voi seurata se hyvin tuon ravinnon perässä, jos yksi rupeaa jahtaamaan, että ei meillä tultiin, niin ei ollut parvea ja useampi kala näkyy mitä kaijussa, eli tuo kaiku ei kannata uskoa niinku raamattuun. Eli ei erottanut välttämättä pohjalinjasta tai sivukaiku niin, että ne on ihan pohjassa ollut kiinni sillä hetkellä. Mä uitan nyt ihan tästä alta. Siellä parempi oli, joka kävi mulla tuohon. Nyt on hyvä. En tiedä mikä on, mutta ei tää ehkä ahve. Ei oo. Ei oo ahve, ei. No oli se hyvä, mutta aivan väärä laji. Joo niin,
Ujikin irtos. Hyvä. Ei vielä tehdä mitään, heitetään uutta vaan. No en kahtonut siima kun hauki oli. Joo, nyt pitää vaan kokeillaan saada tuo sumpussa piettää, niin kokeillaan saada yksi kala semmonen, että millä sitten saa se 2,7 parannettua. 2,9 oli. Laita jotain se vaan siihen, tai laita sinne metallikistojen väliin se aavi. Onko perse tarpeeksi iso? Se on kyllä massiivinen, mutta paljon parempi olisi, kato semmonen, se et käynyt niinku ne pyllymisut siellä Instassa siellä. Silloin riittäisi kun pylly koskistais jo nyt tuulilasia kun siinä kun oli Instagramissa. Nyt on kiinni taas. Isompi ahven, potku on aika tiuhaa. Joo, hyvän kokoinen ahve. No siitä tuli se parannus putsas. Joo, jatketaan. Tulla vielä muutakin parannuksia. Westingin jiki on mulla, tuo Rootsi. Mikkulaista nämä ahvenet tosiaan on. Mitä tohon? Ei. Onks ne kiskon väliin se niinku minä laitan? Minne? Kiskon välistä tulemaan se, niin se... Rupeus vettä sataamaan, mulla ei oo sadehousuja, mutta ei mene laittamaankaan. Ei pysynyt. Äsken meidän vaan ottanut mitta ja Nyt tarttu. Otetaan ruoka-ahvenia joku, niin mennä se aikaa tässä voi mennä. Mitä oot kisosta? Ja mitä narua millä sais kiinni sitä. No mä painan sitä tuohon. Eikä jos ei ole huomattavasti iso kalaa, niin ei oteta haavilla, kyllä ne nousee. Että mitta meillä on nyt on taas. Se tulee veneessä joka tapauksessa. Vauhilla kun otetaan. Äsken pohjaa asti, sen löysä oli siima ja rupesin kokeilemaan, niin se oli jo ottanut siihen. Nousevat vastaan vissiin nuo kalat. Pitäisikö tulla vähän lisää houkutella niitä? Joo. Nyt taas hiljentää. Ei oo, varvi alla. Minkä koko? No, ei mitään huonoa kaijun perusteella. Tarkoitan kilpailun suhteen. Päästäänkö? Voi olla jopa, että paranee sitä 30 yli, että nyt kävi joku kokeilu, se ei pysynyt. Mulla on ainakin tämä jikisellä, että ei ne oo pikkuahvenet. Se on ihan hyvä.
pikkusen matkaa ja otetaan tuosta vähän tulisi eri kulmassa kaloille, niin jos ne sitten ottaa kiinni. Nyt kun tähän telekkaukseen iski vielä 80 hauen, niin sitten oltaisiin ihan tyytyväisiä. Vettä vihmo. Melkein kun tuntuu korvissa kun jäätä sataas korville, mutta dippispäässä on hyvä olla tällä kelillä. No. Ei se ihme, että tuossa kevyessä tuntuu vähän tuo äsken. Juu, ei kyllä jos ne on 30 senttistä kaikki. Nyt parvi hävisi alta. Ei se äskenkään kyllä kun se eka kala antoi, niin ei näkynyt edes parvi kaijussa sinänsä. Jännä, että siinä tuo hauki tuli välissä. Eikä nuo ehkä tuo kokoiset ahvenet, että ne on haukkeja paljon pelkkiä. En tiedä. Niin eri vapaat. Jotain tarttu. Vaiho vähän samaa millä tuo Tero on suonut saman värisen omaava hetajikin ja eka heittoja. Tarttu kiinni. Katsotaan mitä tulee. Nää jääkkävapaa, mä en oo täällä yhtään kalaa tänään saanut. Joo, ei oo meille kisakalaa. Siellä on hyvin hetaa solmussa suussa. Niin tässä on tämmönen savumuikku on tänne ollut hyvä. Sinne, ole hyvä. Ole hyvä, ole hyvä. Joo, ja uivala päällä on vielä vähän kylmä vesi, niin jos se auttaisi. Ennen alla koko ajan nähnyt, se olisi 50 seuraava kuhaa. No se on hiina. Hiina voi olla. Joo, venne alta suoraan liuku tuo jikipää tuohon loppukellaksi, niin iski, ei saanut kiinni. Seuraava, niin iski. Eihän se ollut 50 nähnytkin. Aikoja, niin tuommoinen drone oli joku lähettänyt vakoilemaan meitä. Eli tää on kuhia. Ahvenia näkyy, ei edes kokeilla, koska niissä ollaan saatu hitaat. No niin, drone lähti karkuun. Assua siellä. Tuossa on ihan hyvän kokoisia, mutta ei me niitä tarvitse. No ahvenia tarvita. Tuonne. Tuolla voisi olla kuhaa. Muista tallentaa sinne meille pisteen. No mennään sinne. Okei, no sitten pistetään pappalle. Näin tämä nykypäivänä onnistuu. Keulakone vie meitä paikalle. Tarvittaisiin tällä hetkellä 70 tai yli hauki ja 1 mittakuhaa. Niin sitten olisi kortissa joka kohdalla kalat täynnä. Avitetta vähän keulakoneen. Aika hyvä ahvenpaikka kyllä näyttää, kun tuossa on korttekko vieressä. Katsotaan mitä löytyy. Joku hauki. Ei, aukiakin voi löytyä. Kokeillaan tästä nyt, että mitä sieltä löytyy. Viistossa näytti oikein nätiltä kivipohjalle tuo alue, en tiedä näkyy se kamera, siinä oli 4 metriä se kyllä tai 4,6 on se. Niin tuossa se samassa suunnilleen on syvyys ollut koko ajan. Tässäkin on 8 pitäisi kohta tippua, mutta 4 tässä on ollut ja 6 olisi pitänyt olla tästä matalikorjaa. Tässähän mökoo. Joo, nyt ruvetaan parkkiin ja ruvetaan kahtelemaan mitä tapahtuu. Jotain tarttuu tältä meille
Hauki elävä hauki. Oho. Ei oo vielä mitään tuokaan. Joo, edelleen sama homma jatkuu. Etsitään niitä mittakaloja, mutta haukka ja kuhaa, mutta ei. Tuli ottaa alle. Tuskin tuossa oli haukiparvi siltikin. Oli aika paljon tuossa luotaimessa. Nyt näköjään taas ihan pohja täynnä. Joo. Ruokataukoa pidetään näköjään akkukin kohta huutaa tyhjää, että vaihtaa akku kamerasta, mutta nyt on tankkaus meilläkin ja jos vaihtaa akut ja lähdetään vielä viimeisiä paikkoja kokeilemaan. Kyllä meillä on aika viime hetket saada ne kalat, mutta niin pitkään toivoa kuin aikaakin. Nyt ainakin Unnukan kokemus on niin aivan mahtava. Ahvenjärvi. Kuhaa on paljon, ruokakokousta. Mutta ei ole viimeinen kerta kun tullaan. No ei ole viimeinen kerta, ei. Ja ei se niinku jos tutumpi paikka olisi, niin varmasti pääsisikin yli sen 50. Mutta ei ole kertaakaan käyty, niin kartasta on paikat katsottu ja vähän pysähty luotaamaan osaan. Ja kaikissa nyt on kaloja ollut kyllä, mitä on kartasta katsottu, mutta se, että on se ollut aktiivista, niin se on ollut toinen kysymys ja kuinka paljon. Että me on jääty niihin, tai oikeastaan joka paikassa on kyllä kokeiltu noista mitä kartalta katsottu, mutta vähän riippuen ajasta. Ekoja paikkoja en tuossa kuvannutkaan ja aamulla en kerennyt kuvata aamuhässäkkää ja muuta kuin oli tarkoitus, kun ei yksinkertaisesti vaan siinä kun valmisteltiin venneet ja vehkeet kissaa varten, niin sitten oli jo kapteenin kokous ja sitten lähdettiin jo kalalle. Niin ei tässä niinku se enempiä minä kerennyt. piilistelin täällä keulassa, kun oli keulamoottorin virtajohto irti. Niin, että Hätäpaikkauksia. ajettiin vesille, niin huomasi tuolla Tero tuo veneen omistaja, että meillä käyläkonneessa virtoja ja se rupesi tuolla asennuksia tekemään ja onneksi sai tehtyä ne niin, että ainakin tähän mennessä kisapäivä kestänyt. Nyt ei toisaalta ehkä haittaa vaikka loppuskin, että toimimasta, että ei tässä enää mahtavaa ahvenkalastusta oli tuossa aiemmin. Niin Se oli oikeastaan kyllä. Että pitää kyllä ahvenkalalle tulla uudestaan. Ahventa on paljon. Kaiustakin katsottu tässä. Niin. Mutta silleen niinku se kävi sae ja se niin aktivoitu kalaa, mutta nyt se sen jälkeen oikeastaan petokallaa on liikenteessä näkynyt jotenkin aika passiivisesti se tarttuminen, että se oli sitä ennen siinä puolen päivän aikaa hyvää. Vähän se, no oli se mitä se oli, apua. Puolen päivän maita sen jälkeen, joo. Niin ihan ok, mutta ja nyt meillä on ehkä kisa-aikaa tunti tai puolitoista, niin lähdetään ehtimään ihan niinku vauhdilla vaan tommosia, mistä voitaisiin saada kuhia. Tai hauki, iso. Nyt mennään ihan sitten sillä, koska ahvenissa meillä on pieni on 30 senttiä ja iso on eikö se ollut 33? Niin, joo. Pieni on 33 senttiä. Niin, mutta se yksi oli, kato, eka alussa mitattu 30. 30, 33 ja 37. 33 parhaiten sitä 27. Niin, no yli 30. Yli 30 menee kaikki ahvenet. Ei ole meidän tehtävä laskea niitä. Että 29 ahvenia oli jo yksi tuossa, millä oltaisiin parannettu, mutta se eipä sitä kannattanut paljon kortille laittaa. Ne tuli kaikki sinne yhdessä ahvensyönnissä, nuo loput ahvenet tuossa. Ja korttia paranneltiin.
Tosi hyvän kokoista ahventa on kyllä, että kaikki oli yli 25 sentin, mitä kilpailuraja on, että ei ole taittu saada yhtään ahventa varmaan ole 25 sentin koko päivän. Sanoo, että lähetään ja sitten sille nappaa kalaa kiinni. Pikkukuhaa ei ollut meidän mittaparannuskuhaseen. Vaikka tuosta eri kohti. Tuo. Onne. Joo. Lähetetään ankkurointia ja lähetetään jammo. Siellä missä saatiin ne ahvenet. Me siitä löydettäis puhuja vähän kaapakata muualta hiijestä löytää meidän parempia kaloja esintä kuhui. Takaisin tultiin jokunen heitto ja nyt on tuolla joku kala kiinni. Hauki. Päästäisikö jo? Ei päästä 70 senttiä. On hätäkkä kaveri oli koko. Ei päästä. Ja se oli se vittuun. Kunnon pyörähys ja sotku. Joo, hyvään tärpi antoi tuo hauki. Pattaa vielä. Täällä Westinillä on tullut hyviä ja sitten Bladeillä ahventa, niin on tuo Blade ja kokkelin tuolta just edellisellä heitolla tuonne menneen taaksepäin. Tero sanoi, että nyt kävi hyvää kalaa, mutta tai todennäköisesti ahven, mutta ei pysynyt kiinni. Kerran jo heitin sinne, mutta kyllä uudestaan tarjota tuota Bladea sinne. No, se oli selkeä ahve, se oli sellaista. Mutta ei oo saanut huulille jotain, jos ei tämä Blade passaisi. Mä uskon, että se otti fyrstiin. Joo, oli sen verran iso kuha iki tossa. Tero rupes vielä mittoja kokeilemaan vielä. Mä menen sitten, jos ahventa sais vielä parannettua, että oli niin hyvistä ahventa, että ei vielä isompikin ahven sattus, niin kyyttiin vielä mitä saatiin. Tai joukkoon niin sanotusti. Valoisuus on noussut hyvin. En tiedä, että pitää. Heitti seuraava heitä sillä samalla jikille. Nyt tärryttää kuin ahven, niin katsottapa. On hyvä, jos sieltä tulee ihan hyvä kone ahven. No, ei mitään parannu, mutta otetaan ruokakalas, niin saa ruokia sitten. Ei parannu vielä. 3 ei tuolla parannu. Au. Sillä oli piikki. 3,5. No, mulla on tässä mitään. Ei kuule, on 28, 29. Ei, mutta tämmösiä ne on täällä nämä ahvonet. Isojikin ottaa. Nälkäisiä kaverista, kutuu varmaan takana. Mutta joo, sieltä tulee kaverit jo kahtomaan. No, yhden heiton se heitti tyhjän välissä ja Uusi suunta. Sitten tuli seuraava. Laskusta. Laskusta. No. Mentää on. Aika helposta taitaa tulla. Että. No on se ihan hyvä appora sekin. Kyllähän iso on sit taas. Saataisiko me se 30 pookkeelta meidän kortilta? Pikkuhiljaa jotain. 3.
kilpailunumero. No, suurennapa. Sinne. Hyvä. Nyt otetaan vähän kauemmin. Sinne. 50. Oliko meillä joku 30? En minä muista. Ei minun kamerassa ainakaan 30 ahvenista kuvaa. Mutta ei se, en mä tiedä. En tiedä. Tuolta ja ihan suoraan laskusta. Joo, siellä on sitä ajavat ruokakallaa takkaa. Kun mä sanoin, että ne on liikkeessä. No, näkyy parvi alla. Mulla on ahven. Onko hyvä ahven vai? Siellä oli kyllä 2 semmoista hyvää just kaikua siinä yhdessä vaiheessa. Vitu hyvä ahve. Taas parani meille mitään. Ei tää on ihan sairasta. Tää on Pimmeenjärvi näitten ahventen kanssa. Mä ikinä en nähnyt tämmöstä järveä. Siis ihan oikeesti. Vittu minkä kokoista ahventa. Miettii, meillä on päästy karkuun jo, niin tää on laskettu poikki vaikka kuinka monta. Tuo on varmaan 37 enemmän. Vittu ihan naaret. Tuo se oli varmaan se kunnon keltainen möllipiste. Otatko irti haavi? No. Ai, no, jos myös me ei saa erikoismainintaa mistään muusta tässä kisassa, niin ainakin ahvenen kalastukset tässä. En usko, että kaikilla ihan niin hyvät ahvenet on kuin meillä. 35, mutta on pullo. No, mutta 35 melkein. Nyt kun otat. Kokkele asetella ja... No. On se. On 35. Hyvä. Joo. Mä en mennä ainakaan yhdessäkään kuvassa on epäselvyyttä, että ei olisi laava etuosassa toka. No. Hyvin. Saatana, kun joku vitu akka jakaa sitä vittu jotkut pönökuvat. Vittu hieno. Moikka. Hello. Vaihdettiin taas akkuja. Kisa ohi. Mitenkäs se menikään? No. Mikä rennostisarja? 3. sija. Joo. Se oli kyllä ihan hyvin meiltä tuntemattomalla vesille. Ensimmäinen kilpailu. Kyllä. Ja 30 venekuntaa ja 10 oliko live-sarjassa ja loput oli tässä rennostisarjassa. Että... Paljon paikallisia. Joudun ehkä myöntämään jotain. Mitä joudut myöntämään? Lähikuvaa. Mä tein reitin ja valitsin aluspaikat, mutta Jarno ei noudattanut sitä ja mä jo vähän menisin vetää herneet nenään tuossa, että Juman kautta. Niin. Ihan hyvän paikan valitin. Niin. Tämä ei tule toistumaan.
Tämä tänne kiinni. Niin, tämä piti saada videolle, koska se äsken sanoi ja minä sanoin, että mä haluan antaa tähän todistajien läsnä ollessa kuultavasti, että On ansainnut sen. Joo, eli siitä saatiin suuri osa mitta-ahvenista ja käytiin vielä niin lopussa ehkä talleltiin ainakin nauhalle se mittausta se irtipäässä, saatiin se 35 ja parannettiin sillä ja 150 vai 160 jotain senttiä. 162 vai 3? 162 vai 3 senttiä oli meillä. Yksi kuha oli sentin alle meillä 49, se kun olisi ollut, ne oltaisi ollut toisia. No, voittajat oli saanut kortin täytteen kaikki kalat, mutta ei ollut ainut joka sai, oli toi voittaja Rennosti-sarjassa, joka sai kaikki kortit täytteen, tai siis kortissa kaikki kalat täytteen. Isoon kuhaan pitää nostaa hattua, oli 98 senttiä live-sarjassa, mutta sitten taas muita kaloja ei ollut, että se ei oltais. Siis se live-sarja meni niin, että se oli enimmillään taisi olla 120 senttiä yhteensä kalojen pituus, eli oltais sielläkin pärjätty ihan hyvin meidän 163 sentille, mutta nämä on tämmösiä, kaikki sanoi, että oikukasta oli kuhahomma ja kuhaa tuli paljon meillekin, mutta mittaa ei tullut kuin yhdelle. Että 40 kuhaa, ahvenia aika paljon. En tiedä otettiinko edes kaikkia siinä tietyssä vaiheessa vätkälle. Varmaan tuli 30, semmonen 10 yli 30. Ja se Westingin se jiki toimi, blade toimi. Sitten oli KP Page jiki Hydroworm, mikä olikaan. Niin se oli hyvä. Sitten oli tommonen, olikohan tuo KP iso jiki. Tällaisen ne ahvenet otti. Pien ei Niin, kelvannut. tuolla ahve otti aika iso ja tuolla tuli isommat ahvenet, 37 ja 37 ja 35. Ja sitten tuli 30. Ja Tero sai melkein kaikki sillä. Mä sain sitten Bladeillä ja sillä Westingillä niitä 33 ja muita, että ei kaikkia enää ilmoitettu sitten, ei ne olisi auttanut mihinkään ja pyydettiin, että ei lähetetä muita kuin tulosta parantavia kaloja. Mutta kyllä silleen, että eka kilpailu niin ihan jees. Saatiin vähän venepuukkoa, vähän daivan jikeä ja mittanauhaa ja jotain semmoista kaikkea. Se on joku tommonen pusakka ja paita ja semmoista, että ihan kyllä jeppis ja kulma oli sen verran suosio, että järjestävät toisen kerran, niin varmasti tullaan Unnukalla ja niin hyvää mieliä. Tullaan varmaan muutenkin käymään kalalla, että hieno paikka.